No niin, moikka taas. Ollaanko sitä valmiina? Valtataistelun keskelle näin ajat olin matkalla lähtemään. Nyt on 6. luku ja tämän luvun nimi on Alla ja Muhammedin tekstit loogisessa katsannossa. Jotta kykenisimme selvittämään ja ymmärtämään salafistien, jihadistien ja veljeskunnan jäsenten ideologiaa, on mentävä islamin historiallisille lähteille. Lähteitä on 3. Korani, Muhammedin sira, joka on ensimmäinen laaja Muhammed-elämäkerta, jonka laati muslimi Ibn Ishaq 704-767. vuonna elänyt, ja hadit, tekstikokoelma Muhammedin sanoista ja teoista. Mainittakoon heti yksi keskeinen lähtökohta näiden tekstien esittelyssä. Loogisena oletuksena on, että mitä suurempi huomio jollekin aiheelle annetaan, sitä tärkeämpi aihe on. Samaa logiikkaa käytetään, kun esimerkiksi luemme omaa historiaamme. Ne aikakaudet, jotka ovat menneestä ajosta keskeisimpiä ja siten tärkeimpiä nykypäivänä, saavat suurimman huomion. Sen, että 64% Koranista, jonka oletetaan olevan Allahin autenttinen sanoma ja niin ikään sanalta välitetty Muhammedille, käsittelee ei-muslimeja eli niin sanottuja vääräuskoisia, täytyy välttämättä merkitä, että islamin suhde ei-muslimeihin on hyvin keskeinen. Tunnettu englantilais-amerikkalainen kirjailija ja toimittaja 4 vuosikymmenen ajalta, yksi niistä, jotka islam määrittelee vääräuskoiseksi, ateisti Christopher Eric Hitchens, 1949-2011 hän on elänyt. Hän sanoi näin, jos Korani on Jumalan sanaa, hän saneli sen varmaan tosi pahana päivänä. 3 tekstikokoelmaa. Kaikki uskonnolleen omistautuneita muslimeja yhdistää yksi selitteinen monoteistinen uskontunnustus, Sahahada. Ei ole muuta Jumalaa kuin Allah, ja Muhammed on hänen lähettiläänsä. Juuri tämän uskontunnustuksen norjalaiset nuoret käännynnäiset toistavat islamilaisten oppineiden perässä, riippumatta siitä, onko järjestäjänä Islamnet tai jokin moskeija. Lause ei tarkoita ainoastaan, että sinun tulee rukoilla vain Allahia, vaan että sinun tulee rukoilla Allahia siten kuin Muhammed rukoili häntä. Tämä on islamin ydin ja se, kuka Allah on, kerrotaan Koranissa. Ei ihme, että aktiivisilla uskovaisilla on täysi työ mieltää, kuinka ihanteellinen ihminen Muhammed olikaan, kun Korani luonnehti 91 kertaa Muhammedia täydelliseksi muslimiksi. Niinpä Muhammed on ihmisen jumalallinen prototyyppi. Kaikkia tekoja ja sanoja, jotka liitetään Muhammediin, kutsutaan sunnaksi. Sunna käsittää Muhammedin tavat ja perinteen. Sunna jakaantuu siraan, Muhammedin elämäkerta, ja hadit-kokoelmiin, jotka ovat kertomuksia siitä, mitä Muhammed sanoi tai mitä hän hyväksyi sanomatta mitään. Juuri sunnasta johdetaan islamilaisen lain teoreettinen perusta, ja se on siksi elintärkeä osa islamia. Islam perustuu siis Koraniin ja sunnaan, koska sunna koostuu sekä sirasta että haditheista. Voidaan sanoa, että nämä 3 muodostavat trilogian, islamin koko oppirakennelman. Jotta väite olisi uskottava, on osattava viitata tiettyyn kohtaan trilogiassa, huolimatta siitä, onko esittäjä, pääministeri, toimittaja tai imaami. Monet elävät sen harhaluulon vallassa, että kaikkien islamin oppia koskevien kysymysten vastaukset löytyvät Koranista. Ei voi juuri enempää erehtyä. Islamin 3 pyhän tekstikokoelman teksteistä vain 14% on Koranissa. Siispä sira ja hadithit muodostavat 86% islamin opista. Toisin sanoen Allahia 14% ja Muhammedia 86%.
Näin tulee näkyviin tämän miehen valtava vaikutus muslimeihin ja se, miksi Mohamedin kohdistuvan kritiikkiin ja satiiriin reagoidaan voimakkaammin kuin silloin, kun itse islam on kohteena. Se, että Muhammed on niin selkeästi kiintopisteenä, selittää myös, miksi eurooppalaiset aikaisemmin puhuivat muslimeista muhammedilaisina ja islamista muhammedilaisuutena. Kuten huomasimme filosofi Bertrand Russellin tekevän, Norsk Presseförbundin entinen pääsihteeri Per Edgar Kokvold käytti myös näitä nimityksiä ilman taka-ajatuksia keskustelutilaisuudessa vuonna 2003. Hän puhui useita kertoja muslimeista muhammedilaisina. Se sai silloisen korkeakoululehtorin Natsneen Khan Öströmin raivoihin. Kaikki, joilla on vähänkään tietoa islamista, tietävät, että muslimit eivät rukoile profeettaa, Khan Öström sanoi. Tosiasia on, että islam on mitä suurimmassa määrin Muhammedin ideologia. Se, että islamissa on ennen muuta kyse Muhammedista, tekee helpommaksi ymmärtää islamia, koska Korani on ristiriitainen kirja ilman loogista rakennetta. Se on päinvastoin kaoottinen ja käsittämätön ulkopuolisille. Kuten huomasimme, historioitsija Carl Grimberg kertoi siitä oman käsityksensä. Länsimaalaiset ihmisestä Korani tuntuu yksitoikkoiselta ja pitkästyttävältä monine uuvuttavine toistoineen ja märehtimisineen. Nykyinen Korani ei nimittäin ole Muhammedin historiallinen Korani. Säkeet ovat sikin sokin ilman aikajärjestystä. Koranin tekstien koko ajat laittoivat pisimmät jaksot ensimmäiseksi, mikä hämmentää lukijaa. Jos Muhammedin sanat ja teot järjestetään aikajanalle, on islamin selittäminen ja ymmärtäminen paljon helpompaa. Sitä paitsi hadithit muodostuvat 60% islamin trilogiasta. Koranin lopullisen valmistumisen ajankohta on kiistanalainen. Tärkeää on, että hartaat muslimit uskovat Koranin sanojen olevan täydellisiä ja jumalallisia ja ikuisesti tosia. Muhammedin elämä ja opit ovat niin ikään esikuvan pyhälle elämälle. On erittäin tärkeää huomata, että uusia säkeitä syntyi Muhammedin eläessä ja ne liittyvät suoraan siihen, mitä Muhammed kulloinkin tarvitsi ratkaistessaan ongelmia. Vahvoin perustein voidaan sanoa, että Allahin ääni ja sanoma Muhammedille olivat auttava käsi tietyissä ongelmatilanteissa. Ehkä kaikkein tunnetun esimerkki Allahin auttavista sanoista Muhammedille liittyy Muhammedin erääseen avioliittoon. Esimerkki auttaa ymmärtämään Allahin ja Muhammedin yhteistyötä jokapäiväisessä elämässä ja tekstejä, joita sittemmin muotoutui islam. Moniavoinen avioinen Muhammed halusi solmia avioliiton adoptiopoikansa Zaidin vaimon kanssa. Zaid oli vapautettu orja ja Muhammedin uskollinen kannattaja. Hän oli kolmas islamin kääntynyt ihminen. Zaidin vaimo Zainab, Muhammedin serkku, oli kertovan mukaan hyvin kaunis, mikä vaikutti huomattavasti tapahtumiin. Sen aikaisessa arabiyhteisössä adoptiolapsella oli biologisen lapsen asema. Siihen aikaan arabit olisivat pitäneet pojan, vaimon, Zainabin ja Muhammedin mahdollista avioliittoa sukurutsauksena. Kerrotaan, että Muhammed meni käymään Zaidin ja Zainabin luona, mutta Zaid ei ollut kotona. Zainab toivotti vähäpukeisena Muhammedin tervetulleeksi ja pyysi käymään sisään. Tule sisään, Muhammed. Olet minulle yhtä rakas kuin äitini ja isäni. Zainabin nähdessä Muhammedin piti kääntää katseensa pois ja hän sanoi mykistyneenä Zainabin kauneudesta. Kunnia kaikkivaltialle, joka saa sydämen lyömään näin kiivaasti. Kun Zaid tuli kotiin, Zainab kertoi hänelle, millaisen kohteliaisuuden Muhammed oli sanonut. Zaid lähti suoraan päätä kertomaan Muhammedille, että hän voi ottaa eroon. Muhammed vastasi, pidä tämä omana tietonasi. Tämän jälkeen Zaid ei koskenut vaimonsa, minkä hän kertoi Muhammedille, joka puolestaan pyysi Zaidia pyytämään Zainabin. Zaid kuitenkin erosi vaimostaan.
koska hän oletti, että Muhammed oli mieltynyt Zainabiin. Mutta miten Muhammed voisi esittää sukurutsaisen teon laillisena toimena kansansa edessä? Kuten aina muulloinkin, ilmestys tuli juuri oikealla hetkellä ja sai hänet heittämään kaikki epäilyt. Kun Muhammed istui vaimonsa Aishan vieressä, hän vaipui äkkiä profeetalliseen transsitilaan. Kun hän palasi tajuihinsa, hän sanoi, kuka haluaa mennä onnittelemaan Zainabia ja kertoa hänelle, että Herra on päättänyt, että hän menee kanssani naimisiin. Tähän yhteyteen kuuluu Muhammedin oletetun lempivaimon Aishan kuuluisa vitsikäs huomio. Sinun jumalasi on tosi nopea täyttämään toiveesi. Tämä skandaalimainen avioliittojärjestely tuli Koraaniin suuraksi 33, 37 ja 40 ja siinä sanotaan muun muassa näin. Kun Zaid sitten oli eronnut vaimostaan, me annoimme tämän sinun puolisoksesi, jottei uskovien tarvitsisi murehtia sitä, että he menevät naimisiin ottopoikeensa vaimojen kanssa näiden erottua puolisoistaan. Jumalan käsky on käynyt toteen. Ei Muhammed ole yhdenkään miehen isä, vaan hän on Jumalan lähettiläs ja profeettojen sinetti. Jumala on kaikki tietävä. Ei siis ole epäilystäkään siitä, että juuri Muhammedin elämä ja tarpeet antavat Koraanille viitekehyksen ja merkityksen. Ehkäpä nimenomaan tämän takia USA:n entinen presidentti John Quincy Adams sanoi, että Muhammed oli säätänyt islamiin muun muassa sukupuolisen tyydytyksen saavuttamiseksi. Toinen tapaus on paljon käytännönläheisempi. Muhammedin miehineen sanotaan valmistautuneen taisteluun linnoittautumalla ojien taakse. Kun jotkut hänen miehistään yrittivät väistellä raskasta kaivuutyötä, tuli Muhammedille Allahilta ilmestys, joka koski pakkoa totella Muhammedin käskyjä. Siitä tulivat Koranin suuren 24. jakeen 62-63, kun he ovat hänen kanssaan jossakin yhteisessä asiassa, he eivät lähde pyytämättä häneltä lupaa. Älkää pitääkö profeetan kutsua samanarvoisena kuin sitä, että kutsutte toisianne. Jumala tietää, ketkä teistä livahtavat pois päästäkseen turvaan, ne jotka eivät tottele hänen käskyään. Varokoot, ettei heitä kohtaan koettelemus tai tuskallinen rangaistus. Koraanin eri säkeiden syntyajankohta selittyy Siran puolelta. Siten voidaan luoda historiallinen, kronologinen katsaus Koraanin säkeisiin ja liittää ne joko Muhammedin varhaisvaiheisiin Mekassa, jossa hän toimi vain rauhantahtoisena saarnaajana, tai myöhempiin vaiheisiin Medinassa, jossa hän käytti ylintä oikeudellista, poliittista ja sotilaallista valtaa. Seuraavan kappaleen nimi on Mekan aika ja Medinan aika. Ei ole yllättävää, että Mekka Koranissa, 64% Koranista, on runsaasti uskonnollisia ja runollisia säkeitä, kun taas Medina Koranissa, 36% Koranista, äänensävy ja aiheet muuttuvat historian ja politiikan suuntaan. Mekka-Koranin suostuttelumedori muuttuu Medinan Koranin valtapolitiikaksi sen jälkeen, kun vähävarainen Muhammed kohentaa talouttaan karavaanien ryöstöillä. Vain Medina-Koranissa valtaosa teksteistä käsittelee kafireja. Arabian kielen sana tarkoittaa ei-uskovaista, ei-muslimia, mutta arabian kielen kafir merkitsee paljon muutakin. Kafir viittaa alun perin henkilön, joka peittää jotain, kätkee totuuden. Kafir voidaan siis määritellä henkilöksi, joka tietää, että Korani on totta, mutta kiistää sen. Niinpä Koranista voi lukea, että kafiria on lupa petkuttaa. Häntä vastaan voidaan juonia, häntä saa vihata, hänet saa ottaa orjaksi, häntä voi pilkata, kiduttaa ja hänet saa tappaa. Näin sanotaan väkivaltaisissa ja sotaisissa niin sanotuissa miekkasäkeissä, joihin palaan myöhemmin. Ei-uskova on neutraali ja looginen käsite, kun taas kafiri on halventava ennakkoluuloinen ja
vihamielinen käsite. Juuri tämän takia venstrepuolen Abid Raja otti hyvin vakavasti sen, että muslimit kutsuivat häntä kafiriksi, kun hän ehdotti, että uusien kansalaisten pitäisi vannoa uskollisuusvalaa Norjan lipulle. Pahinta, mitä muslimille voi sanoa, on kutsua häntä kafiriksi, vääräuskoiseksi, uskosta luopuneeksi, Raja sanoi ja näytti tekstiviesti, jossa muun muassa luki: vanno sinä vaan uskollisuusvalaa Norjan perustuslaille joka päivä ja suutele Norjan lippua aamun illoin, mutta älä odota, että me muut muslimit teemme niin. Olet liian älykäs leikkivän idioottia. Kirjoittajan kursivointi, koska tulkitsen niin, että lähettäjä väittää Rajan piilottavan totuuden. Eli tämä olet liian älykäs leikkimän idioottia. Kafirin käsite koskee kirjan ihmisiä, juutalaisia, kristittyjä, pölyteistejä, ateisteja, agnostikkoja, epäjumalien palvojia ja pakanoita. Tämä tarkoittaa, että se, mitä Muhammed sanoi tai teki yhtä ryhmää vastaan, koskee niitä kaikkia. Yli 60% Koraanista käsittelee kafireja ja yli 80% Sirasta koskee Muhammedin kamppailua kafireja vastaan, kun taas 37% haditheista liittyy tähän aihepiiriin. Kaikkein kaikkiaan 51% trilogiasta on näin ollen omistettu kafireille. Islamin uskollisen opin tarkoitus on johdattaa ihminen pelastukseen ja paratiisiin seuraamalla Korania ja sunnaa ja näin välttämään helvetin liekit. Oppi, joka käsittelee kafireja, on poliittista islamia. Tämä todistaa, että poliittinen doktriini leimaa suurta osaa islamia. Ja seuraavan kappaleen nimi on Uskonto epäonnistui. Seurauksena oli jihad. Uskonnollinen oppi, joka on etualalla Mekka-Koranissa, ei todellakaan tuonut menestystä Muhammedille. Laaja yksimielisyys vallitsee nimittäin siitä, että ensimmäinen väitetyn ilmestyksensä vuonna 6010 jälkeen Muhammed ei 13 lähetysvuotensa aikana pystynyt Mekassa suostuttelemaan kuin enintään 150 ihmistä ottamaan omakseen hänen islamilaisen sanomansa. Eli noin 10 käännynnäistä vuodessa, mikä on luultavasti paljon vähemmän kuin Norjassa vuosittain islamin kääntyvien määrä. Muhammed oli riidoissa Mekan valtaelitin kanssa ja vähäisen kannatuksensa vuoksi hän joutui lähtemään Mekasta vuonna 622. Medinassa hänestä tuli poliittinen ja sotilaallinen johtaja. Juuri tästä syystä islamin ajanlasku ei ala Muhammedin syntymästä vuonna 570 tai hänen ensimmäisistä ilmestyksistään vuonna 610. Ajanlasku alkoi siitä, kun Muhammed aloitti poliittisen ja imperialistisen toimintansa Medinassa. Silloin hän pääsi levittämään islamiaan. Silloin hän otti askeleen poliittiseen maailman historiaan. Elämänsä viimeisinä kymmenenä vuotena Muhammed oli usein mukana väkivaltaisissa toimissa ja sodissa. Kuollessaan vuonna 632 hän oli alistanut itselleen koko Arabian niemimaan. Historioitsijoiden mukaan Muhammed oli kuolemaansa mennessä onnistunut keräämään 100 000 ihmistä islamin lipun alle, siis noin 10 vuodessa sen jälkeen, kun hän oli ottanut Medinan valtaansa. Tämä ihmismäärä verrattuna niihin 150 henkilöön, joista tuli hänen kannattajan Mekassa 13 vuoden lähetystyön aikana, osoitti selkeästi, että Muhammedin menestys ei niinkään perustunut uskonnollisen islamin sanomaan, vaan poliittiseen oppiin ja sotilaalliseen taisteluun, jihadiin. Poliittinen oppi oli noin 800 kertaa tehokkaampi kuin hänen julistamansa uskonnolliset asiat. Poliittisen opin merkitys tulee siis Sirassa. Sira käyttää huomattavasti enemmän tekstiä vuoden pituiseen jihadiin kuin vuoden pituiseen islamilaiseen sananjulistukseen. Vuositasolla Sira omistaa 5 kertaa enemmän sanoja poliittiselle kuin uskonnolliselle opille. On siis perusteltua väittää, että poliittinen oppi on paljon tärkeämpää kuin uskonnollinen. Voidaan siis sanoa, että ilman poliittista oppia, johon sisältyy kuolemanrangaistus uskonnon
hylkäämisestä islamia tuskin olisi nykyään olemassa. Edellä mainittu maailman johtava sunni-ideologi Yusuf al-Qaradawi on sanonut, mikä merkitys kuolemanrangaistuksella on ollut islamille 1400 vuoden aikana. Jos he olisivat poistaneet kuolemanrangaistuksen, islamia ei olisi. Islam olisi loppunut Muhammedin kuolemaan, rauha hänen kanssaan. Uskonnon hylkäämisen kieltäminen on siis säilyttänyt islamin tähän päivään asti. Qaradawi siteeraa joitakin haditheja ja suuria, kuten suuraa katetusta pöydästä. Ne, jotka taistelevat Jumalaa ja hänen lähettilästään vastaan ja kiirehtivät tekemään pahaa, saavat palkkansa, heidät surmataan, naulitaan ristiin tai heidän kätensä ja jalkansa hakataan poikki ristikkään tai heidät karkotetaan maasta. Tämä sää on kohdistettu uskonnon hylkääjille. Qaradawi selittää, hän jatkaa. Ja monissa Muhammedin kannattajien kertomissa haditheissa ei vain yhdessä tai kahdessa, vaan useissa todetaan, että jokainen uskonnon hylkääjä tapetaan. Ensimmäinen uskonnon hylkäämisestä aiheutuvaa rangaistusta koskeva hadith liittyy varhaiseen Medinakauteen. Hadithissa puhutaan teeskentelijöistä, jotka kääntyvät islamiin ja hylkäsivät sen sittemmin. Tämä tuotti monta säettä Koraaniin, muun muassa seuraavaan. Kuinka Jumala johdattaisi ihmisiä, jotka kieltävät ensin uskottuaan ja todistettuaan, että profeetta on tosi ja saatuaan selviä todisteita. Jumala ei johdata väärintekijöitä. He saavat palkakseen Jumalan, enkelin ja kaikkien ihmisten kirouksen, johon he jäävät ikuisesti. Apostasiaa eli islamin hylkäämistä pidetään maanpetoksena. Hylkääjän katsotaan käyvän muslimien yhteisön umman kimppuun takapäin. Hylkäämisen jättäminen ilman rangaistusta, Qaradawi jatkaa, uhkaa koko yhteiskuntaa hajoamisella. Hylkääjät saattavat yllyttää muita ihmisiä, erityisesti hyväuskoisia ja uskossaan heikkoja seuraamaan heitä. Tästä taas aiheutuu opillisia, sosiaalisia ja poliittisia konflikteita, jotka voivat johtaa sisällissotaan. Tämä ei ole mikään marginaaliryhmien käsitys. Poliittisen ajatushautoman Mino Tenkin johtaja Linda Noor selitti kantansa. Alussa vähän islamin kääntymisen jälkeen olin vakuuttunut siitä, että kuolemanrangaistus oli ainoa oikea. Koska hänkin piti hylkäämistä tuolloin maanpetoksena, niin on väärin postuloida islam rauhan uskontona. Koska uskonnollinen Mekka-islam ei kuulu islamin vallan ytimeen, vasta poliittisen sotapäällikkö Muhammedin Medina-islam saavutti menestystä 13 epäonnisen vuoden jälkeen uskonnollisena julistajana. Seuraavan kappaleen nimi on Hämäävä dualismi. Mä nyt katson, mihin, kuinka pitkälle mä luen tätä. Joo. Mä luen tätä nyt vielä 6 sivua, niin sitten on saavutettu sivu 200. Ei edes puolessa välissä tätä kirjaa, mutta eteenpäin mennään. Elikkä jatketaan. Olen monesti kuunnellut Pakistanissa yksityisiä keskusteluja ja ottanut niihin osaakin. Keskustelijana on ollut tunnettuja, oppineita, sunni muslimi feministejä, erittäin sivistyneitä ja erittäin viisaita. Olen kokenut näissä sanallisissa kamppailuissa äärimmäistä turhautumista, koska feministit hakevat melkein poikkeuksetta argumenttinsa islamista löytääkseen niille patavanhoillisia uskonnollisia auktoriteetteja päähän. Kun mullahit politiikassa ja mediassa esittävät Koranista ja haditheista negatiivisia säkkeitä naisista, lyövät feministit välittömästi pöytään muita naisia koskevia sitaatteja samoista lähteistä, mutta tietenkin positiivisia. Klassinen feministinen esimerkki on tämä hadith. Paratiisi on äitien jalkojen alla. Implisiittisesti niin korkeasti islam kunnioittaa naisia. Huomatkaamme, pakistanilaiset feministit katsovat,
ettei heillä ole muuta mahdollisuutta kuin hakea islamista argumentteja. Uskonnolliset auktoriteetit eivät nimittäin kelpuuta maallisia humanistisia argumentteja. Sellaiset argumentit johtavat syytöksiin mukautumisesta länsimaalaisuuteen, mikä taas oppineiden ideologisessa universumissa on sama kuin uskonnon hylkääminen. Ongelmana on, että aina kun positiivinen hadit lyödään pöytään, etsivät uskonnon edustajat joukon muita naisia koskevia haditteja, jotka kummaavat positiivisen hadin. Siksi keskustelu on jämähtänyt, tai oikeammin, feministit eivät voi voittaa näitä väittelyjä. Ei hyödytä astua oppineiden tontille. Feministit on tuomittu häviämään, koska islam syntyi heimokulttuurissa 1400 vuotta sitten ja on tosiasia hyvin antifeministinen. Mistä sitten kertoo se, että feministit voivat esittää positiivisia säkeitä ja mullahit löytyvät päinvastaisia säkeitä toisilta sivuilta samoista teksteistä? Kysymys on siitä, että Korani sisältää suuren joukon keskenään ristiriitaisia säkeitä. Siinä missä yhdessä säkeessä sanotaan, että muslimien pitää olla suvaitsevaisia ja anteeksi antavia juutalaisia ja kristittyjä kohtaan, sanotaan toisessa, että muslimien pitää käydä heidän kimppuunsa niin, että nämä maksavat veroa, alistuvat islamin laille ja käyttäytyvät nöyrästi. Aivan ilmeinen kysymys kuuluu, kumpi se on oikea, mikä on oikea islamia? Koska koko Koranin katsotaan syntyneen Allahin sanelemana sanasta sanaa, ei tietenkään voida väittää, että yksikään se olisi väärä. Tähän ongelmaan Koranilla on oma ratkaisunsa, niin kutsuttu abrogaatio, siis kumoaminen. Se tarkoittaa, että myöhemmät säkeet asettuvat vanhempien säkeiden edelle. Siispä poliittinen ja myöhäisempi Medina-ajan Korani on tärkeämpi kuin uskonnollinen Korani Mekkajalta, jolloin Muhammedilla ei ollut valtaa. Sisäministeri Theresa May siteerasi Koranisäettä, jota niin monet Norjan muslimit myös käyttävät. Ei uskontoon pakoteta, vaan hurskaus ja harha ovat selvästi erillään. Tämän säkeen kumoaa poliittinen Medina-Korani, Koranin säe taistelusta kafireja vastaan. Vaikka monet kansainvälisesti arvostetut tutkijat ovat kumoneet rauhanomaisen säkeen, uskontoon ei pakoteta. Mainitaan se usein julkisessa keskustelussa, kun halutaan esittää islamin lempeät kasvot, minkä olen itsekin kokenut monesti keskusteluissa islamin edustajien kanssa. Konkreettinen abrogaatiota koskeva säe, niin kutsuttu Nash-periaate, on Koranin suurassa 206, joka kuuluu Medina-Koraniin. Jos me pyyhimme pois jonkin jakeen tai annamme sen unohtua, annamme tilalle samanlaisen tai paremman. Etkö tiedä, että Jumala on kaikkivaltias? Annettujen parempien säkeiden joukossa on myös Medina-Koraniin kuuluva niin kutsuttu miekkasäe. Kun rauhoitetut kuukaudet ovat kuluneet, taistelkaa uskottomia vastaan. Norjan kielinen Korani käskee tappamaan uskottomat, missä heitä tapettiinkin, vangitkaa ja saartakaa heidät. Anteeksi, nyt on täällä, mitä tässä nyt lukikaan, kun täällä on niin huono. Kun rauhoitetut kuukaudet ovat kuluneet, taistelkaa uskottomia vastaan. Missä heitä tapaattekin, vangitkaa ja saartakaa heidät ja väijykää heitä kaikkialla, mutta jos he katuvat, pitävät rukouksensa ja antavat almuja, antakaa heidän mennä rauhassa. Jumala on anteeksi antava, armelias. Juuri tässä käy Koranin looginen dualismi erityisen selvästi ilmi. Länsimaisessa logiikassa yksi sää on epätosi, niin ei ole Koranin logiikassa tai sunnaan liittyvässä logiikassa. Myös siinä Medina-ajan poliittisen ja sotilaallisen johtajan teot kumoavat abrogaatio-opin mukaiset Mekka-ajan Muhammedin teot uskonnollisena julistajana. Ristiriitaisuudet, jotka islam on ratkaissut abrogaatiolla, johtavat uusiin haasteisiin. Pakistanilainen pseudonyymi Ibn Barak kirjoittaa,
Sopiiko kaikki voivalle ja kaikki tietävälle Jumalalle muuttaa sanomansa niin monta kertaa? Miksi ei hän tee oikein ensimmäisellä kerralla, jos hän kerran on kaikki tietävä? Miksi ei hän anna ilmestyksensä parasta säettä ensin? On ilmeistä, että ihmiset tulivat Muhammedin aikana epäluuloisiksi, kun Muhammed toi uusia säkeitä, jotka olivat ristiriidassa aiempien kanssa. Myös tässä Allah auttoi häntä suuraalla. 16 säke 101 ja 102. Jos me vaihdamme sanoja toisiksi ja Jumala tietää parhaiten, mitä hän tahtoi ilmestyksessä, niin te sanotte, jos me vaihdamme jakeen tilalle toisen, tietää Jumala kyllä parhaiten, mitä hän lähettää. He väittävät, sinähän vain sepität. Ei, mutta useimmat heistä eivät tiedä. Sano, pyhä henki lähetti sen herrasi luota esittämään totuuden vahvistaakseen ja johdattaakseen uskovia, tuodakseen ilosanoman alistuville. Oppi siitä, että Koranin alkuperäinen käsikirjoitus olisi taivaassa kivitauluihin hakattuna monine ristiriitoinen, laittaa Koranin outoon valoon. Tämä näkyy selvästi siinä, että kaikki lausuvat suvaitsevaisuudesta sijoittuvat Mekka-Koraniin, kun taas kaikki säkeet, joissa tapetaan, katkotaan kauloja, kidutetaan ja irrotetaan rajoja, liittyvät Medina-Koraniin. Edellä mainittu miekkasäe epäjumalien palvojien tappamisesta kumoaa siten 124. säettä, joissa puhutaan suvaitsevaisuudesta ja kärsivällisyydestä. Islamin eettinen dualismi on selvästi nähtävissä, koska islamin opin yksi keskeisistä käsitteistä on kafiri, asema, joka ei lievästi sanoen ole tavoittelemisen arvoinen. On melko mahdotonta väittää, että islam edustaa uskonnollista suvaitsevaisuutta. Kun islam hallitsee, on omat säännöt muslimeille ja alempiarvoisille kafireille. Ystävällisyyden ja suvaitsevaisuuden sanat ei-muslimeista kumotaan Medina-Koranin 13 säkeessä, joissa kehotetaan muslimeja pidättäytymään ystävyydestä kafirien kanssa. Tässä on muutamia niitä säkeitä, jotka kirjoitettiin Muhammedin tultua poliittiseksi johtajaksi. Esimerkiksi 1. Uskovat, älköt ottako uskottomia suojelijoikseen toisten uskovien sijasta. Uskottomat ovat teidän selviä vihollisianne. Uskovaiset, älkää ottako uskottomia ystäviksenne uskovien sijasta. Uskovaiset, älkää ottako ystäviksenne aikaisemmin kirjan saaneita. Tämä ei tainnut olla mielessä entisellä ulkoministeri Espen Part Aidellä, kun hän puhui Tawfiq Islamsk Centerin jäsenille kohtauspaikkojen hankkimisesta ja avaamisesta toisillemme, koska me olemme suuri norjalainen yhteisö ja siitä, miten Norja kulttuuriperintöä pitää myös kehittää yhdessä teidän kanssanne. Meidän on yhdessä määriteltävä Norjan päämäärä. Joo, tässä mä juttelen vähän välillä nyt, että kyllä niin kuin oikeastikin, jos noita Norjan ministereitä ynnä muita ajattelen, mitä mä päästän suusta, niin en ole ihan oikeasti varmaankaan tienneet, että mitä islam on, tai eivät ole tutkineet Korania tai eivät niin kuin tajua hölkäsin pölästä. Ainoastaan vaan, että olemme suurta, ihanaa suurta, onnellista perhettä, joka ei niin onnistu tietysti yhtään missään, saati sitten näiden kanssa. Mutta nyt mä jatkan lukemista. Seuraava kappale on juutalaisviha. Juutalaisia koskeva dualismi on myös silmiinpistävä, mutta loogista. Mekka-Koranissa viitataan kertomuksiin Aatamista, Mooseksesta, Noasta ja muista tunnetuista juutalaisista hahmoista, jotka Muhammed oppi tuntemaan juutalaisilta Mekassa. Mekka-Korani on toisin sanoen hyvin juutalainen, koska juutalaiset hallitsivat uskonnollisena ryhmänä Mekkaa ja vastustivat Muhammedin teologiallaan. Muhammedin suurin ongelma oli voittaa juutalaisten sydämet uuden uskontonsa puolelle. Medina-Koranissa kuva muuttuu täysin päinvastaiseksi, kun Muhammed oli aloittanut sotilaallisen voimankäytön juutalaisia vastaan. Medina-Korani on täynnä juutalaisten vastaisia säkeitä. Sama pätee tämän ajanjakson Siraan ja Haditheihin.
Tosiasiassa trilogia suhtautuu juutalaisiin negatiivisemmin kuin Hitlerin. Mein Kampf suuri ero on, että Hitler ei omistanut kirjan ensimmäistä jaksoa positiiviseen katsontaan juutalaisista. 1% Mekka-Koranista on juutalaisvastaista. 17% Medina-Koranista teksteistä on sellaista. Sirassa 12% tekstistä on negatiivista ja vihamielistä puhetta juutalaisista. Haditheissa 8,9%. Kaikkiaan 9,3% koko trilogian tekstimateriaalista on juutalaisvastaista. Hitler käytti 7% juutalaisvihaan Mein Kampfissa. Mielestäni näissä prosenteissa ilmenee mielenkiintoinen historiallinen fakta. Korani ei ole vaikea löytää myönteisiä. Koranista ei ole vaikea löytää myönteisiä lausumia kafireista. 245 säettä on kafireille ystävällismielisiä. Mutta jokaista hyvän tahtoista säettä seuraa toinen sää, joka ilmaisee täysin päinvastaisen tai kummaisen abrogaatiosäännöllä. Monet keskustelijat korostavat islamin positiivista käsitystä niin kutsutusta kirjan kansasta, kristityistä ja juutalaisista. Sitä mieltä minäkin olin 90-luvulla. Nyt olen sitä mieltä, että minulla ei ollut väitteelleni todisteita ja se perustui enemminkin omaan toiveajatteluuni. Toiveajattelija yrittää löytää jotain positiivista. Ehkäpä juuri siksi, että on tekemisissä ihmisten kanssa, jotka kantavat sisimmässään harrasta uskoa. Seuraavan kappaleen nimi on Pyhä soda, sota, jihad. Jihadilla on hyvin keskeinen osa islamissa. Medina-Koraanin teksteistä 24% käsittelee jihadia. Mekka-Koranissa ei löydy mitään mainintaa jihadista. Bukharin tunnustetussa hadit-kokoelmassa 21% materiaalista koskee jihadia, kun Sirassa puolestaan on jopa 67% omistettu jihadille. Kaikkiaan 31% trilogiasta käsittelee jihadia. Monet muslimit väittävät, että jihadilla tarkoitetaan henkilökohtaista sisäistä uskonnollista kilvoittelua, niin sanottua suurempaa jihadia, kun taas aseellinen jihad, niin sanottu pienempi jihad, torjutaan epäislamilaisena. Edellä mainitussa hadit-kokoelmassa on korkeintaan 2% omistettu suuremmalle jihadille, 98% on omistettu pienemmälle jihadille, islamin levittämiselle aseiden avulla. Siraan jihad-teksteistä 23% koskee sanallista jihadia. Lähetystyötä. Loput jihad-materiaali käsittelee aseiden avulla tehtävää poliittista jihadia. Sirassa ei itse asiassa mainita yhdessäkään kohdassa henkilökohtaista niin sanottua suurempaa jihadia. Ja seuraava kappaleen nimi on Naisten asema. Korani ja sunna kuvaavat eri sääntöjä naisten kohteluun. Taas nähdään islamin dualismi. Monissa kohdin naisiin suhtaudutaan neutraalisti, joissakin taas ylistetään naista äitinä ja hänet asetetaan miehen yläpuolelle. Trilogian teksteissä on myös kohtia, joissa puoletaan miesten ja naisten tuomitsemista samoin perustein tuomion päivänä. Yleistäen voidaan sanoa, että aina kun islam puhuu naisten kohtelusta, nainen on miehen vallan alla. Yli 5% Koranin tekstimateriaalista arvostaa naista korkealle. 1/4 asettaa hänet miehen rinnalle ja 71% teksteistä laittaa hänet alempiarvoiseen asemaan kuin miehen. Kun siirrytään haditteihin, muuttuu kuva vieläkin synkemmäksi. 89% hadit-kirjallisuudesta naisen arvostus on matalalla tasolla. Noin 0,5% teksteistä kertoo korkeasta arvostuksesta. Noin 10% teksteistä arvostaa naisia yhtä paljon kuin miehiä. Mielenkiintoista on, että niissä haditeissa, joissa nainen nostetaan miehen yläpuolelle, on puhe naisen roolista äitinä. Siis roolista, jossa miesten on mahdotonta kilpailla heidän kanssaan. Nainen kohotetaan miehen rinnalle, kun puhutaan tuomiopäivästä. Tuomiopäivänä hänet tuomionsa mitataan
Tuomiopäivänä hänen tuomionsa mitataan kuitenkin suureksi osaksi sen perusteella, kuinka tyytyväisenä hän piti aviomiehensä. Seuraava kappale on Väkivalta on tutkijoille tabu. Islamin kolme tekstikokoelmaa piirtää selkeän tilastollisen mallin, joka on paljon tärkeämpi kuin yksittäisten ihmisten käsitykset islamin ytimestä. Selkeästi näkyvä piiri on islamin konflikti ympäröivän maailman kafirien ja juutalaisten kanssa eikä vähäisempänä naisten alisteinen asema. Juuri tämä on se kuva, joka islamin nykyään heijastuu Norjassa ja Euroopassa. Siis juuri tämä on se kuva, joka islamista nykyään heijastuu Norjassa ja Euroopassa. Yhteenveto. Korani on pieni osa islamin opista. Tekstien määrän perusteella Muhammedin elämä on paljon tärkeämpi kuin Korani. Kun Koranin tekstit pannaan syntyjärjestykseen, saadaan Muhammedin Korani, historiallinen Korani. Siten voimme erotella Muhammedin julistaja-ajan Mekassa ja hallitsija-ajan Medinassa. Islamin opin keskipisteenä on suhtautuminen kafireihin. Kafirit edustavat ihmisten alintaluokkaa. Oppi on siten poliittinen. Siran teksteistä suurin osa käsittelee jihadia ja politiikkaa, ei uskontaa tai teologiaa. Islamin oppi on dualistinen argumentaatiossaan ja etiikassaan. Juutalaisviha on sisäänrakennettuna aineksena trilogiassa. Aseellinen jihad on ollut ratkaisevassa asemassa islamin menestyksessä ja sille annetaan paljon tilaa trilogiassa. Koranin oppi yleisesti ja erityisesti Muhammedin sunna asettavat naisen arvoltaan miehen alapuolelle. Kannattaa panna merkille edellä mainitun islamin ja kielentutkijan Tiina Maakordin huomiot. Hän on suorittanut tohtorin tutkinnon Sorbonnen yliopistossa tekstianalyysistä ja kulttuurien välisestä kommunikaatiosta. Maagor tutki 3 vuotta 10 uskonnon perustekstejä. Maagorin johtopäätös oli, että Koranissa on sadoittain kehotuksia taistelun muita uskontoja vastaan. Maagor sanoi edelleen, islamin tekstit poikkeavat selkeästi muiden uskontojen teksteistä, koska ne kiihottavat niin suuresti väkivaltaan ja aggression toisin uskovia kohtaan. Islamin teksteissä on myös selkeitä kehotuksia terroriin. Islamin tutkimuksessa tämä on pitkään ollut tabu, mutta se on tosiasia, joka pitää ottaa huomioon. Muhammed-kriisin aikaan vuonna 2006 Maagor oli yksi harvoja islamitutkijoita Tanskassa, joka vastusti tanskalaisten islamitutkijoiden konsensusta, joka melkein yhteen äänen väitti, että terrorilla ei ole mitään tai hyvin vähän tekemistä islamin keskeisten oppien ja pyhien kirjoitusten kanssa. 10 vuotta myöhemmin Maagor oli taas paikalla kertomassa, kuinka runsaana väkivalta islamin teksteissä esiintyy ja miten usein niissä käytetään me ja muut logiikkaa, jossa vääräuskoisia luonnehditaan epäpuhtaiksi, mädiksi, rikollisiksi, kaksinaamaisiksi ja vaarallisiksi. Oli myös silminpistävää, kuinka usein tekstissä vaadittiin lukijaa taistelemaan vääräuskoisia vastaan sekä sanoin että miekalla. Monissa kohdissa Muhammed on keskeisessä osassa kehottamassa väkivaltaan. Onpa sitten kysymyksessä kivittäminen, kaulan katkaiseminen, sotatoimet tai arvostelijoiden ja runoilijoiden teloittaminen. Näin Maagor kirjoitti tammikuun Pariisin ja helmikuun Kööpenhaminan terrori-iskujen jälkeen 2015. Taas hän asettui vastustamaan niitä tutkijoita, jotka hänen mielestään tietoisesti vaikenevat tosiasioista ja käyttävät valtaansa määrittämään erityisiä normeja sille, mitä saa sanoa. Usein he myös syyttävät tanskalaisia rasismista sen sijaan, että kertoisivat rehellisesti niistä perusteista, joihin terroristit vetovat käyttäessään väkivaltaa ja uhkailuja, ja jotka ovat luettavissa pyhissä kirjoituksissa. Edelleen Maagor toi esiin seuraavaa. On epärehellistä piilottaa Koraniin ja hadittien uskonnolliset käskyt ja säännöt, ja ne eivät selitä kaikkea, mutta ne ovat tärkeä osa sitä todellisuutta, jota tutkijoiden tulee ymmärtää ja välittää muille,
ja siksi ne on otettava mukaan. Norjalainen historioitsija toimittaja Halvor Tjörn on huomannut saman asian. Mielipideartikkelissa Dagens Tid-lehdessä 3. lokakuuta 2014 Tjörn sanoi, että väite, jonka mukaan väkivaltaisilla muslimiryhmillä ei ole mitään tekemistä islamin kanssa, ei järkevästi ajateltuna tietenkään ole totta. Ehkäpä meidän pitäisi ohjata tämä käsitys Norjan tämän hetken tunnetuimmalle islamin tutkijalle Kari Vogtille. Onko Vogt valistanut kansalaisia islamin pimeistä puolista, vai onko hänkin osa ilmiötä, josta George Walden ja Steinar Lem vihjaavat? Akateeminen asema on tärkeämpi kuin totuus. Sen pituinen se. Seuraavalla kerralla minä jatkan teille luku 7. Ja sen kappaleen nimi on, tämän luvun nimi on Sarja ja Muhammedin esimerkki. Eli todella mielenkiintoinen luku tulee olemaan tämä seuraava. Se on siitä sarjalaista, mitä on nyt sitten Ruotsissa ilmeisesti jo ihan oikeastikin ja sitten tulossa Suomeen. Ja kai tätä nyt sitten tuolla, missä on näitä uskonnonharjoittajia enämpikin, niin toteutetaan pelkästään, että siellä ei ole niin kuin meillä. Meillä on tämmöinen Suomen laki, jota käytetään, ei sarjalaki. Suomen laki on sellainen, että se on juuri sellainen ja toimii just sillä lailla, kuka sen lukeekin milloinkin. Että oikeudenmukaisuudesta en osaa sanoa sitten sen kummempaa, että onko vai ei. Mutta tuomiot nyt ei ainakaan ole oikeudenmukaisia. Tai jos niitä vertaa, kuka on saanut mitäkin. Esimerkiksi mä oon saanut 3 ylinopeussakkoa. Mä sain niistä melkein 3 000 € sakkoa. Ja mun äiti on kuullut auto-onnettomuudessa. Tämä, joka aiheutti sen kolarin, hän sai Marokossa vähempi sakkoa siitä. Hän niin kuin 2 ihmistä kuoli siinä kolarissa. Et, niin kuin, se panee vähän miettimään, että mikä tämä meidän oikeuslaitos oikeasti on. Ketä se palvelee. Et sen piloin se. Heippa tirallaa seuraavaan kertaan.